I'm really excited for the season to start. I'm enjoying the fact that we've got that head start. We're playing Ilves a little bit earlier than other teams, which gives us a game straight away. Gives us an opportunity to maybe surprise a few people. Ilves, I think, are a good challenge for us. Played them in a friendly recently, and that opened my eyes personally and opened a few of our eyes on what we need to do better. Fiilikset on hyvät ja on mukava päästä pelaamaan ja taistelemaan pisteistä. Valmistautuminen on ollut ihan hyvä ja päästy tutustumaan uuteen valmentajan ja on ollut aikaa päästä uusiin pelitaktiikoihin. On ottanut tosi paljon ja tosi pitkään, että päästäisiin niinku aloittamaan toi. Sitten todella innoissaan, kun en ole ikinä itse pelannut niinku ANSM:ään. Joo, eli Ilves on mulle itse tosi tuttu seura, että mä oon pelannut siellä. Ennen kuin mä tulin TPV, niin mä pelasin siellä muutamia kausia. Valmennus on tuttu ja suurin osa pelaajista, jotka tulee vastaan, on varmasti tosi tuttuja. Että tulee varmasti kovaa, juoksee paljon, ne on tosi taitavia pallollisesti. Odotan todella mielenkiinnolla, että millainen matsi me saadaan aikaiseksi. I want us to stay in the division. That's a minimum, and give us a good platform for next season. I want us to keep producing players into the first team. We've had five that have been training in and around there recently, so that's my job really, is to get players ready for the first team, and if we can keep doing that, that's a big tick. If we stay in the division, that's an even bigger tick.